Moi, mä oon Mia, Kukkastudio Unelmian yrittäjä ja mun viimeisin ammatti on floristi. Mä olin 15 vuotta kätilönä, kunnes veri veti luovalle alalle ja 2017 jäin sitten ensimmäisen kerran opintovapaalle ja jäin sille tielle. Mä valmistuin puutarhuriksi 2019 ja opiskeluaikana jo sain kokeilla sitä NY-yrittäjyyttä. Ja se tuntui tosi mukavalta. Mä sain hyvät valmiudet koulusta yrittäjyyteen ja perustinkin sitten toiminimen heti kun valmistuin. Siitä sitten jo vuoden päästä lähdin opiskelemaan floristiksi ja päädyin sitten omaan yritykseen oppisopimuksella. Mä aloitin mun urani ja toimintani sieltä meidän autotallista aika pienistä puitteista. Ja aika nopeasti ne sitten kävi pieneksi ne tilat, kun asiakasmäärät kasvo ja oli tarvetta jo lisäkäsille. Siirryin siitä 1,5 vuoden päästä suurin piirtein sitten ensimmäisen kivijalkamyymälään kelloon ja viihdyin siellä taas suurin piirtein sen 1,5 vuotta. Ja rintarinnan sitten tein töitä tietysti yrittäjänä siinä ja samalla opiskelin floristiksi ja olin tosiaan oppisopimuksella sitten omassa yrityksessä harjoittelussa ja koin kyllä, että se yrittäjyys ja se oma yritys ja meidän tilaussidonta antoi tosi hyvät puitteet tähän oppisopimukseen ja floristin koulutukseen. Floristiopiskelijana mä koen, että mä oon ollut tosi aktiivinen ja tiedonhaluinen ja halunnut kehittää itseä, ja koska tämä ala on mulle vaan niin rakas ja tärkeä. Ja on muun muassa sitten osallistunut 2 vuonna taitajakisoihin. Ja ihan mukavasti siellä meni, vaikkei mitallisijoja tullutkaan, mutta koen, että ne on hirveästi kehittänyt mua floristina ja antanut paljon erilaisia valmiuksia lisää. Mä oon parhaillaan avaamassa Oulun keskustaan uutta liikettä ja mulla on aivan ihanat uudet tilat täällä. Ja mä voin kyllä sanoa, että tämä floristin työ on mulle aivan intohimo. Mä koen, että tässä voi kehittää itsensä ihan loputtomasti. Ja viikoittain saa tehdä niin monenlaisia sidontoja, että ei pääse kyllä kyllästyyn. Ja on ihana, kun on ala, missä saa käyttää sitä luovuutta ja sitten vuorovaikutusta ihmisten kanssa. Osao. Kaikki on mahdollista.